Norja, Pohjois-Euroopan maa, tunnetaan upeasta luonnostaan. Ajatellaanpa vain majesteettisia vuoria, kimaltelevia vuonoja ja taianomaista revontulia. Tämä on Norja, keskiyön auringon maa, missä aurinko ei laske koskaan kesällä. Norja tarjoaa ainutlaatuisen yhdistelmän historiaa, kulttuuria ja luontoa. Viikinkihistorian tutkimisesta upeiden revontulien kokemiseen, Norjasta löytyy jokaiselle jotakin. Lähde mukaani matkalle löytämään tämä kiehtova skandinaavinen helmi. Anna Norjan luonnon ihmeiden lumota itsesi ja anna ystävällisten ihmisten inspiroida sinua. Norja odottaa sinua löydettäväksi. Norjan vuonot ovat todellinen ilo silmälle. Nämä syvät, kapeat vesiväylät, jotka ovat muinaisten jäätiköiden muovaamia, ovat vaikuttavien kallioiden ja rehevän vehreyden ympäröimiä. Tuntuu melkein kuin luonto itse olisi lavastanut kaiken, niin täydellisesti kaikki on järjestetty. Lähde risteilylle Geirangerin vuonoa tai Sogne-vuonoa pitkin, se on kuin kelluva parveke kauneimmalla maisemalla, jonka voit kuvitella. Anna jyrkkien kallioiden, kai kuohuvien vesiputousten ja viehättävien kylien lumota itsesi. Ne ovat kuin pieniä helmiä veden äärellä. Täällä tunnet olevasi sadussa, mutta todellisuudessa. Kun yö laskeutuu, pidätä hengitystäsi revontulia varten. Tämä ei ole elokuva, tämä on luonto parhaimmillaan. Tämä taivaallinen tanssivien valojen baletti on unohtumaton kokemus, joka sinun täytyy nähdä, kuin piste impäällä jokaisella Norjan matkalla. Matkusta talvella pohjoiseen, jotta sinulla on paras mahdollisuus kokea tämä luonnonihme. Se on kuin lottovoitto, mutta paljon kauniimpi ja taatusti ilman pettymyksiä. Oslo, Norjan pääkaupunki, on elävä kaupunki, jossa historia ja nykyaika kulkevat käsi kädessä. Vieraile viikinkilaivamuseossa nähdäksesi kauniisti säilyneitä viikinkilaivoja. Nämä laivat kertovat jännittävän tarinan Norjasta merenkulkijakansana. Tutustu Akersusin linnoitukseen, keskiaikaiseen linnaan, joka on suojellut kaupunkia satoja vuosia. Kävele Vigelandin puiston läpi, jossa on yli 200 ainutlaatuista veistosta. Älä jätä väliin Oslon oopperataloa, modernia arkkitehtonista mestariteosta. Kalteva katto, joka näyttää jäätiköltä, tarjoaa upeat näkymät kaupunkiin ja vuonoon. Bergen, joka sijaitsee 7 vuoren syleilyssä, on viehättävä kaupunki, joka tunnetaan porttina vuonoille. Tutustu historialliseen Bryggenin kaupunginosaan, joka on Unescon maailmanperintökohde, värikkäine puutaloineen. Nouse Flöibanen köysiradalla Flöjenvuorelle, josta avautuu henkeä salpaava näkymä kaupunkiin, satamaan ja ympäröiville vuorille. Koe Bergenin vilkas kalatori, joka on todellinen aistien ilo. Bergenistä voit lähteä vuonoristeilylle kokemaan Norjan rannikon upean kauneuden. Luku 5. Viikinkien kaiut. Norjan viikinkiperintö on syvällä historiassamme ja kulttuurissamme. Viikingit, jotka tunnettiin merenkulustaan ja löydöistään, ovat jättäneet pysyvän jäljen maahan. Käy Oslon viikinkilaivamuseossa ihailemassa alkuperäisiä viikinkilaivoja ja esineitä. Tutustu Lofotrin viikinkimuseoon, uudelleen rakennettuun viikinkikylään, kokeaksesi viikinkiajan elämää läheltä. Paikan nimistä perinteisiin Khan viikinkiajan kaiut ovat edelleen selvästi kuultavissa kaikkialla Norjassa. Osa 6. Innovaatioiden kulttuuri. Norja on maa, joka rakastaa uusia ideoita ja on aina kehityksen eturintamassa. Fiksuista ratkaisuista ja vihreästä energiasta aina edistyneeseen teknologiaan, Norja on usein askeleen edellä. Katsotaanpa, miten Norja hyödyntää uusiutuvia energialähteitä, kuten vesivoimaa ja tuulivoimaa. Opitaan norjalaisista yrityksistä, jotka ovat johtavia laivateknologiassa ja öljyn ja kaasun porauksessa. Koetaan Norjan moderni ja tehokas julkinen liikenne, joka näyttää, kuinka paljon maa panostaa kestävään kehitykseen. Luku 7. Norjalainen sielu. Norjalaiset tunnetaan rakkaudestaan luontoon, ulkoiluun ja vahvaan yhteisöllisyyden tunteeseen. Koe norjalainen käsite friluftsliv, joka tarkoittaa elämää raikkaassa ilmassa. Lähde paikallisten kanssa vaellukselle vuorille, pulahtamaan vuonoon tai hiihtämään talvella. Hengitä raikasta ilmaa, nauti henkeä salpaavista maisemista ja luonnon läheisyyden ilosta. Koe norjalaisten lämpö ja vieraanvaraisuus, he ovat aina valmiita jakamaan rakkautensa maahansa. 8. osio. Kestävä elämäntapa käytännössä. Norja on kestävän kehityksen edelläkävijä ja omistautunut säilyttämään luonnonkauneutensa tuleville sukupolville.
aivan kuten me Suomessa vaalimme rannikkomme ja metsiämme. Koe Norjan pyrkimykset vähentää ekologista jalanjälkeään ja edistää ympäristöystävällisiä käytäntöjä, aivan kuten omat aloitteemme kierrätyksessä ja vihreässä energiassa. Näe sähköautojen, julkisen liikenteen ja uusiutuvien energialähteiden laaja käyttövisio, jonka mekin Suomessa omaksumme yhä enemmän. Opi Norjan aloitteista suojella metsiään, vuonojaan ja villieläimiään, aivan kuten me suojelemme kansallispuistojamme ja eläimistöämme. Koe maa, joka priorisoi sekä ihmisten että ympäristön hyvinvointia. Filosofia, joka on syvään juurtunut myös suomalaiseen yhteiskuntaan. 9. osio. Koe Norja. Norja tarjoaa unohtumattoman matkakokemuksen, jossa yhdistyvät luonnon ihmeet, kulttuuriperintö ja vahva sitoutuminen kestävään kehitykseen. Tutustu majesteettisiin vuonoihin, anna revontulien lumota itsesi ja sukella viikinkien historiaan. Koe viehättävät kaupungit kuten Oslo ja Bergen, elä norjalaista friluftsliv-henkeä, ulkoilmaelämää ja näe kestävä elämäntapa käytännössä. Norja odottaa herättääkseen aistisi. Aloita norjalaisen seikkailusi suunnittelu jo tänään. Matkallasi Norjan halki tulet lumoutumaan sen upeista maisemista. Kuvittele kumpuilevia vihreitä kukkuloita, kristallinkirkkaita järviä, jotka heijastavat taivasta, ja majesteettisia vuoria, jotka näyttävät koskettavan taivasta. Norjan maasto on luonnon mestariteos, jolle ovat ominaisia laajat metsät, dramaattiset kalliot ja idylliset laaksot. Jokaisella alueella on oma, ainutlaatuinen viehätyksensä, lännen karuista rannikoista idän rauhallisiin maatalousalueisiin. Kuvittele seisovasi vuonon reunalla, missä vesi kimaltelee auringossa, ympäröitynä vihreillä kallioilla, jotka kohoavat majesteettisesti merestä. Tai että vaellat tiheän metsän läpi, missä jokainen askel tuo sinut lähemmäs luonnon koskematonta kauneutta. Ajoitpa sitten mutkittelevia vuoristoteitä tai vaellat rauhallisten niittyjen halki, Norjan maisema hämmästyttää sinua. Se on paikka, jossa luonnon suuruus näyttäytyy kaikessa loistossaan ja kutsuu sinua tutkimaan ja yhdistymään ympäröivään maailmaan. Suunnittele siis norjalainen seikkailusi, anna henkeä salpaavan maaston ja vehreän vihreyden johdattaa sinua. Tämä on Norja, maa jossa jokainen näkymä on postikortti ja jokainen hetki luonnossa on unohtumaton muisto. Kun sukellat Norjan upeisiin maisemiin, löydät maan täynnä tunnettuja nähtävyyksiä, jotka houkuttelevat ihmisiä kaikkialta maailmasta. Aloita matkasi Oslosta, vilkkaasta pääkaupungista, missä modernit rakennukset kohtaavat vanhan historian. Älä jätä väliin upeaa Oslon oopperataloa, joka on modernin muotoilun mestariteos, ja historiallista Akersusin linnoitusta, josta avautuu upea näkymä kaupunkiin ja vuonolle. Suuntaa sitten länsirannikolle kokemaan upea Geirangerin vuono, Unescon maailmanperintökohde, joka tunnetaan jyrkistä kallioistaan ja kuohuvista vesiputouksistaan. Aivan lähistöllä on viihtyisä Bergenin kaupunki, värikkäine puutaloineen ja vilkkaine kalatoreineen, joka on portti vuonoille. Maista arktista seikkailua matkaamalla pohjoiseen Tromssaan, jota usein kutsutaan Arktiksen portiksi. Täällä voit nähdä maagiset revontulet tanssimassa yötaivaalla tai lähteä jännittävälle koiravaljakkoajelulle. Mikään Norjan matka ei olisi täydellinen ilman vierailua Lofoteilla, missä jyrkät vuorenhuiput kohoavat merestä ja viihtyisät kalastajakylät sijaitsevat rannikolla. Saaret tarjoavat upeita mahdollisuuksia vaellukseen, kalastukseen ja jopa surffaukseen arktisissa vesissä. Lopuksi tutustu historialliseen Trondheimin kaupunkiin, jossa sijaitsee vaikuttava Nidarosin tuomiokirkko, maailman pohjoisin keskiaikainen katedraali ja tärkeä paikka norjalaiselle kulttuurille ja koulutukselle. Jokainen näistä paikoista esittelee Norjan monimuotoista kauneutta ja rikasta historiaa, tehden siitä ehdottoman vierailukohteen. Joten pakkaa laukkusi ja valmistaudu tutkimaan Norjan ihmeitä, missä jokainen kulma kätkee uuden seikkailun ja jokainen hetki on unohtumaton. Kun me nyt päätämme matkamme Norjan suosituimpien nähtävyyksien läpi, sukellamme syvemmälle niiden historialliseen merkitykseen, joka herättää nämä upeat paikat eloon. Jokainen paikka ei ole vain kaunis katsella, vaan myös luku Norjan rikkaassa historiassa. Aloitamme Oslosta, missä Akersusin linnoitus seisoo vartijana kaupungin yllä. Se on symbol Norjan vahvuudesta ja tärkeästä asemasta monien vuosisatojen ajan. Tämä vanha linnoitus on torjunut hyökkäyksiä, toiminut kuninkaallisena asuinpaikkana ja isännöinyt vastarintamuseota. Täällä saamme käsityksen maan sotilaallisesta menneisyydestä. Bergenissä Bryggen, joka tunnetaan myös Hanseatic Quayna,
kertoo tarinan siitä, kuinka Hansaliitto vaikutti kaupankäyntiin Norjassa. Värikkäät puurakennukset, jotka on huolellisesti säilytetty ja kunnostettu, osoittavat vilkkaan kaupankäynnin, joka aikoinaan leimasi tätä rannikkokaupunkia ja teki siitä Unescon maailmanperintökohteen. Kun matkustamme Trondheimiin, Nidarosin tuomiokirkko nousee Norjan uskon ja upean arkkitehtuurin symbolina. Tämä goottilainen mestariteos, joka on rakennettu Pyhän Olavin, Norjan suojeluspyhimyksen haudan päälle, on ollut pyhiinvaelluskohde vuosisatojen ajan. Se on enemmän kuin vain uskonnollinen paikka. Se on todiste keskiaikaisesta käsityötaidosta ja Norjan kristillisen perinteen kestävästä perinnöstä. Pohjoisempana Tromssa paljastaa historialliset kerroksensa Polarmuseon kautta, joka kertoo arktisen alueen tutkimuksesta ja rikkaasta saamelaiskulttuurista. Tämä kaupunki, jota usein kutsutaan Pohjolan Pariisiksi, oli tärkeässä roolissa naparetkien aikakaudella ja toimi tukikohtana rohkeille seikkailijoille. Lofotilla sijaitseva Borgin viikinkimuseo antaa käsityksen viikinkiajasta. Täällä voit tutustua rekonstruoituun pitkätaloon ja oppia lisää viikinkien jokapäiväisestä elämästä. Heidän merenkulkutaitonsa ja kulttuurinen vaikutuksensa ovat muokanneet suurta osaa Euroopan historiasta. Jokainen näistä paikoista on enemmän kuin vain matkakohde. Ne ovat eläviä tarinoita Norjan matkasta läpi ajan. Kun vaellat näiden historiallisten paikkojen läpi, muista, että astut tutkimusmatkailijoiden, sotureiden, kauppiaiden ja visionäärien jalanjäljissä, jotka ovat jättäneet pysyvän jäljen tähän kauniiseen maahan. Koe Norjan historia, missä jokainen kivi kertoo tarinan, ja jokainen tarina on todiste kansan vahvasta hengestä. Hei kaikki, puhutaanpa nyt Norjan hienoista perinteistä. Ne eivät ole vain vanhoja tarinoita kirjoissa, ne elävät ja voivat hyvin vielä tänäkin päivänä. Norjalainen kansanmusiikki on tosi siistiä. Heillä on tämä erityinen viulu, Hardangerfela, ja se kuulostaa taianomaiselta. Se on kuin heidän kansallissoittimensa. Ja heidän tanssinsa, kuten Halling ja Springar. He käyttävät näitä upeita kansallispukuja, se on todellinen juhla. Norjalaiset rakastavat tarinoiden kertomista. Heillä on viikinkisaagoja ja tarinoita peikoista ja muista hienoista olennoista. Nämä tarinat ovat heille supertärkeitä, ja he kertovat niitä lapsilleen ja lastenlapsilleen. Norjalainen ruoka on myös erityistä. He käyttävät aineksia, jotka he löytävät suoraan Norjasta. Heillä on joitakin kiinnostavia ruokia, kuten rakfisk ja lutefisk. Ja heillä on tämä ruskea juusto, nimeltään brunost, joka on todella suosittu. Syksyllä he lähtevät poimimaan marjoja ja sieniä. Se on kuin aarteen metsästystä. Festivaalit ovat suuri juttu Norjassa. Pohjoisessa asuvilla saamelaisilla on superhieno pääsiäisfestivaali. He järjestävät porokisoja ja laulavat erityisiä lauluja, joita kutsutaan joikuiksi. Ja kansallispäivänä kaikki pukeutuvat bunadiin, joka on heidän perinteinen pukunsa. Se on valtava juhla. Norjassa on myös kaunista taidetta. Heillä on tämä erityinen maalaustyyli kituat nimeltään rosemåling, ja he rakentavat näitä upeita puukirkkoja, joita kutsutaan sauvakirkoiksi. Ne ovat superhienoja. Norja siis arvostaa perinteitään. He muistavat historiansa, mutta he eivät ole jämähtäneet siihen. Musiikki, tanssit, tarinat ja ruoka tekevät Norjasta sen, mikä se on tänään. Se on todella erityinen paikka. Käy Norjassa ja näe se itse. Se on sekoitus vanhaa ja uutta, ja se on aivan mahtavaa. Kun olemme nyt sukeltaneet Norjan rikkaisiin perinteisiin, on aika katsoa maan rahaa ja miten hallinto toimii. Norja käyttää Norjan kruunua, jonka lyhenne on NOK. Yksi kruunu jakautuu 100 äyriin. Norjan rahat tunnetaan värikkäistä seteleistään ja kolikoistaan, jotka esittävät tärkeitä historiallisia henkilöitä ja kulttuurisia symboleja. Norjan kruunu on vakaa valuutta, joka on laajalti hyväksytty, mikä kertoo maan vahvasta taloudesta. Norjan hallintojärjestelmä on esimerkki siitä, kuinka tehokas ja läpinäkyvä se on. Maa on jaettu 11 fylkeen, eli lääniin, joilla kaikilla on oma paikallishallintonsa. Nämä fylket on sitten jaettu kuntiin, jotka hoitavat paikallishallintoa ja julkisia palveluita. Keskushallitus sijaitsee pääkaupungissa Oslossa. He toimivat parlamentaarisessa järjestelmässä, jossa Storting, Norjan parlamentti, on ylin lainsäädäntövalta. Pääministeri johtaa hallitusta, kun taas Norjan kuningas on seremoniallinen valtion päämies. Norja tunnetaan vahvasta hyvinvointijärjestelmästään. Kansalaiset saavat kattavan terveydenhuollon, ilmaisen koulutuksen ja hyvät sosiaalietuudet. Tämä järjestelmä rahoitetaan veroilla, joita hallinnoidaan tehokkaasti varmistaen korkean elintason kaikille asukkaille.
Yhteenvetona Norjan raha- ja hallintojärjestelmä ovat tärkeitä yhteiskunnan pilareita. Norjan kruunu symboloi taloudellista vahvuutta, kun taas hallintojärjestelmä varmistaa tehokkaan hallinnon ja väestön hyvinvoinnin. Seuraa meitä, kun jatkamme tämän uskomattoman kansakunnan monien kerrosten tutkimista. Nyt kun olemme tutustuneet Norjan valuuttaan ja hallintojärjestelmään, sukellamme syvemmälle Norjan alkuperäiskansojen elämään. Saamelaiset, Norjan alkuperäiskansa, ovat asuttaneet Norjan, Ruotsin, Suomen ja Venäjän pohjoisosia tuhansia vuosia. Heillä on rikas kulttuuri, joka on siirtynyt sukupolvelta toiselle ja joka on tiiviisti sidoksissa arktiseen luontoon. Saamelaiset tunnetaan perinteisistä elinkeinoistaan, kuten poronhoidosta, kalastuksesta ja käsitöistä. Poronhoito on enemmän kuin pelkkä elinkeino, se on elämäntapa, joka heijastaa heidän syvää yhteyttään luontoon ja esi-isiensä maahan. Kuten sanotaan, se joka seuraa poroja, seuraa sydäntään. Saamelaiset käsityöt, kuten kaunis duodji, käsin tehdyt esineet, ja värikäs gakti, perinteinen vaatetus, osoittavat heidän ainutlaatuista taiteellista perintöään. Kieli on ratkaisevan tärkeä saamelaisen kulttuurin säilyttämiselle. Uralilaiseen kieliperheeseen kuuluvia saamelaiskieliä puhutaan edelleen, ja niiden elvyttämiseksi ja nuorille sukupolville opettamiseksi tehdään kovasti töitä. Saamelaisten kansallispäivä, jota vietetään helmikuun 6. päivänä, on elävä ilmaus heidän identiteetistään perinteisen musiikin, tanssin ja tarinoiden kautta. Juhla, joka koskettaa sielua ja vahvistaa yhteisöllisyyttä. Vaikka he ovat kohdanneet monia haasteita historiansa aikana, saamelaiset ovat osoittaneet uskomatonta sitkeyttä. Nykyään he jatkavat kukoistamista ja edistävät Norjan rikasta kulttuuria taistelemalla oikeuksiensa puolesta ja säilyttämällä perinteitään. He ovat elävä esimerkki siitä, kuinka vaalia juuriaan samalla kun katsoo eteenpäin. Vuonna 1910 perustettu saamelaiskäräjät edustaa heidän etujaan ja pyrkii varmistamaan, että heidän äänensä kuuluu sekä Norjassa että kansainvälisesti. Lyhyesti sanottuna, saamelaiset ilmentävät sitkeyden ja syvän luonnon kunnioituksen henkeä. Heidän perinteensä, taitonsa ja tarinansa lisäävät ainutlaatuisen ja arvokkaan elementin Norjan kulttuuriperintöön. Ne ovat kuin värikkäät langat, jotka tekevät matosta mestariteoksen. Pysy kuulolla, kun jatkamme tämän kiehtovan kansakunnan monien puolien tutkimista. Nyt kun olemme tutustuneet Norjaan 025, olemme syventyneet sen rikkaaseen historiaan, elävään kulttuuriin ja alkuperäisväestön elämään. Tänään sukellamme norjalaisten arkeen keskittyen yleisimpiin ammatteihin ja kulkuvälineisiin, jotka pyörittävät heidän päivittäistä elämäänsä. Norjan talous on monipuolinen ja vahva, ja sen tärkeimpiä aloja ovat öljy ja kaasu, merenkulku, teknologia ja uusiutuva energia. Öljy- ja kaasuala, joka on keskittynyt pääasiassa Pohjanmerelle, on ollut ratkaisevassa roolissa Norjan hyvinvoinnissa. Maa on kuitenkin myös maailmanlaajuinen johtaja uusiutuvassa energiassa, erityisesti vesivoimassa, joka kattaa lähes koko sähkön tarpeen. Näiden alojen lisäksi Norjalla on pitkä ja ylpeä merenkulkuperinne. Maassa on joitakin maailman suurimmista varustamoista ja telakoista. Kalastus on edelleen elintärkeä ala, erityisesti rannikolla, missä yhteisöt ovat eläneet merestä sukupolvien ajan. Teknologia ja innovaatiot ovat myös erittäin tärkeitä työllisyyden kannalta Norjassa. Maa tunnetaan kukoistavista teknologiayrityksistään, erityisesti ohjelmisto, tietoliikenne ja vihreän teknologian aloilla. Tätä innovaation halua tukee korkealaatuinen koulutusjärjestelmä ja vahva panostus tutkimukseen ja kehitykseen. Norjan liikenne on yhtä vaikuttavaa ja heijastaa maan sitoutumista kestävään kehitykseen ja tehokkuuteen. Laaja tie, rautatie ja lauttaverkosto varmistaa, että ihmiset voivat liikkua helposti haastavassa maastossa. Ikoninen rannikkolautta, Hurtigruten ei ole ainoastaan elintärkeä rannikkoyhteisöille, vaan myös suosittu tapa turisteille kokea henkeä salpaava Norjan luonto. Julkinen liikenne on erinomaisesti järjestetty ja Oslon kaltaisissa kaupungeissa on tehokkaat metro-, raitiovaunu- ja bussijärjestelmät. Norja on myös edelläkävijä sähköajoneuvojen yleistymisessä, ja merkittävä osa myydyistä uusista autoista on sähköautoja. Tämä heijastaa heidän pyrkimystään ympäristöystävälliseen liikenteeseen, jota tukevat lukuisat latausasemat ja sähköautojen veroedut. Pyöräily on toinen suosittu tapa liikkua, erityisesti kaupunkialueilla. Trondheimin ja Bergenin kaltaiset kaupungit ovat luoneet pyöräilyyn soveltuvaa infrastruktuuria, mikä tekee työmatkapyöräilystä helppoa ja turvallista asukkaille.
Maaseudulla perinteisiä menetelmiä, kuten poron vetämiä rekiä, käyttävät edelleen saamelaiset, mikä osoittaa modernien ja vanhojen tapojen sekoitusta. Olipa kyse Oslon vilkkaista kaduista tai rauhallisista vuonoista, norjalaisten arki todistaa heidän sitkeydestään, innovatiivisesta hengestään ja syvästä yhteydestä luontoon. Seuraavaksi jatkamme matkaamme Norjan kiehtovien maisemien ja kulttuurien läpi. Kun jatkamme matkaamme Norjan kiehtovien maisemien ja kulttuurien läpi, käytämme hetken tutustuaksemme toiseen jännittävään puoleen tästä merkittävästä maasta, sen ainutlaatuiseen villieläimistöön. Norjan monipuoliset ekosysteemit, rannikon vuonoista tiheisiin metsiin ja arktiseen tundraan, tarjoavat turvapaikan monille ainutlaatuisille eläimille. Yksi Norjan ikonisimmista eläimistä on majesteettinen poro. Nämä sitkeät olennot eivät ole vain arktisen alueen symboli, vaan niillä on myös tärkeä kulttuurinen merkitys alkuperäiskansalle, saamelaisille. Poronhoito on ollut vuosisatojen ajan olennainen osa saamelaista elämää, ja nämä eläimet ovat täydellisesti sopeutuneet Pohjois-Norjan ankariin olosuhteisiin. Seuraavaksi uskaltaudumme tiheisiin havumetsiin, joissa asustaa arka ilves. Tätä yksinäistä ja salakavalaa metsästäjää nähdään harvoin tekee, mutta sen läsnäolo on ratkaisevan tärkeää ekologisen tasapainon ylläpitämiseksi. Ilveksen erinomaiset metsästystaidot ja sopeutumiskyky tekevät siitä kiehtovan tutkimuskohteen niin eläinten ystäville kuin tiedemiehillekin. Norjan rannikkovesissä vilisee merielämää, mukaan lukien leikkisät pyöriäiset. Nämä pienet valaat nähdään usein lähellä rannikkoa, ja ne ilahduttavat katsojia akrobaattisilla tempuillaan. Norjan rannikko tarjoaa myös elinympäristön mahtaville miekkavalaille, jotka tunnetaan älykkyydestään ja monimutkaisista sosiaalisista rakenteistaan. Kylmemmillä alueilla asuu naali. Tämä pieni mutta sitkeä eläin on täydellisesti sopeutunut arktisen alueen äärimmäisiin olosuhteisiin. Paksun turkkinsa ja uskomattoman kyvyn lumoutua lumeen ansiosta naali on todellinen selviytyjä. Lintuharrastajat ilahtuvat Norjan monipuolisesta lintulajistosta. Merikotka, yksi Euroopan suurimmista petolinnuista, liitää majesteettisesti vuonojen ja rannikkojyrkänteiden yllä. Lisäksi Rundesaaren vilkkaat lunnikoloniot tarjoavat upean näytöksen pesimäkaudella. Norjan sitoutuminen luonnonsuojeluun varmistaa, että nämä ainutlaatuiset eläimet menestyvät jatkossakin luonnollisissa elinympäristöissään. Kansallispuistoilla ja suojelualueilla on ratkaiseva rooli tämän pohjoismaisen paratiisin rikkaan luonnon monimuotoisuuden säilyttämisessä. Seuraa meitä ensi kerralla, kun syvennymme Norjan ihmeisiin ja opimme lisää sen henkeä salpaavista maisemista, rikkaasta historiasta ja innovatiivisesta hengestä.